morjesta. Hyvää keskiviikkopäivää. Tai iltapäivähän se alkaa olla. Richardsonin kanssa ollaan täällä. Kävelyllä. Tuulu on melko kovasti. Alkaa nuo puut olla tuota... Niin on tullut tuota syksyn. Syksyn tuntuu, vaikka yli 20 oli lämmintä tänne. Auton mittari näytti tuossa vielä, kun tulin töistä. Uuden Wordin mittari. Ja vielä on päässyt sillä kulukeen. On tuntunut jo lähet ja jonnin verran harventunut. Kellastunut ja harventunut on nuo lehet. Nokkoset kyllä vielä vihreänä. Poossuutus. Tähän on joku riis. Mikä tähän on ilmestynyt? Kummallinen ristikko näkyy tuossa. Ootahan minä yritän sitä saada pois. Ei se lähe näköjään ja en tiedä mitenkä sen saa. Toivottavasti se ei näy tuossa video. Se voi olla joku kuvaa juttukin. Tästä kohtakaa teille. Niin se on vaan päivä vierähtänyt. Ja viikko. Ollaan jo keskiviikossa. Ei oo kyllä joutunut oikein videoitakaan tekemään. Nyt on ollut kaikenlaista puuhastelua. Mutta onpahan sillä tekijöitä löytyy siltä, ettei oo yksi. Mitähän liian tuohon on rustattu, kun kaivossa on, niin onko ne jotain mittoja? En tiedä kummia oli siinä lukemia. No ennen tuli. On tällä näköjään monessa kaivossa on nyt täällä. Tiedä mitä nämä on. Tuommoisia lukemia näkyy olemaan. Siellä on kaivolle tehty jotta. Tai tulossa. Mutta joo. Ei kai siinä ihmeempiä. Ja mulla on tämä ihme, että ajattelin vaan kertoa, että tiellä sitä ollaan. Mutta ei mitään, hyvää keskiviikkoiltaa teille ja tai iltapäivää ja palataan uusilla videoilla ja nuun puolesta morjensta.